Mistä kolottaa? Ihan joka paikasta. Mun ihan oikeasti ehkä pitäisi päästä sinne lääkärille. Mulla on taas kurkku tosi kipeä. Puhuminen sattuu, syöminen sattuu, juominen sattuu. Varsinkin noi kaikki hiilihapolliset niin kirveli tosi paljon. Mä oon oikeasti tosi rikki mun lapaluiden välissä joku miksahti tänä aamuna. Ja musta tuntuu, että mä en kohtikään enää päätä. Ja sit toinen, että oikeesti kun teksä muu sattu, mulla on edelleen niinku ihan kipeät olkapäät. Mä olin laittamassa sukkaa jalkaa tai koukisti ja sit siitä kuului sellainen naps. Ai, ihan kuin mun polvilumpi olisi pamahtanut pois paikoiltaan. Ei, kun sulla oikeesti lähtee jalat talta ja silmissä sun menee, kun ei tapahtuu. Mä en pysty, kun mulla on toinen käsi jotenkin pois ihan paikoilta. Tarvisi jonkun naksauttelija, joka naksauttaisi ton selkärangan takas paikoille. Oikeesti mun sydän hakkaa ihan sekään. Ei teillä ole kivuja. Mulla on kivu. Mulla olisi tuo nielus joku rakkula. Mulla on joku patti. Vähän löysän näköinen sellainen niinku patti. Ja siinä patissa on ne. Ihan kuin siinä olisi kasvanut joku sellainen niinku uloke. Mulla on vatsa vähän sekaisin. Ja sit mun polvi pamahti taas tossa äsken. Selkä ja mun niskat on ihan sikajumissa. Mun käsiä särkee ihan sikana. Ja sit toinen, niin mulla pamahtaa varmaan issias kohta tuolla vasemmalla puolella. Ja voi olla, että mä oon huomenna vähän tukossa, koska on keväisin heinäallergia. Sitten mä mietin, että olisiko mulla ehkä mahdollisesti migreeni tulossa. Mä lähtin pari rakennekyyttä irti, kun me pelattiin miksunkaan pelikorttia. Niin ehkä jotain särkylääkettä voisi olla kans jees.